No niin, tervetuloa Masterchefiin taas kerran. Tuosta ensimmäisenä niin sulatetaan 100 grammaa voita. Tuosta tavallaan miksi sinne on tullut. Nyt on leivinjauhetta laitettu sinne ja vehnäjauhoja. 6 desiä tuli vehnäjauhoja. 3 teelusikallista leivinjauhetta. Vaniilia, sokeria tullut sitten niin 1 teelusikka. Sitten hieno sokeria tullut 3 desiä. Sitten 1 kananmunaa tuli sinne. Punaista maitoa tullut sitten 3,5 desiä. Sitten se voi sulaa, no se tuli vielä sinne. Sitten lähdetään vaan patkaamaan. Taikinas sitä noin. Yhdellä käillä vähän hankalata, mutta tästäpä sitä vatkaillaan saatana. No niin, eli minä nyt tuohon taikinasekkaan sekoittanut mustikoita sinne sekkaan. Ja sitten laittanut vuokka ja siihen pystyy. Jotkut tekee eri lailla, että ne laittaa pieleen vaan mustikoita. Minä laitan tänne taikinani sekkaan nyt ja sitten laitetaan vielä tähän vielä nyt lisää taikinata. Joo, nyt se on tuonnäköisesti tasoiteltu ja no niin, ja nyt se on tämmönen. Tosiaan niin sen näköinen se on nyt ja nyt laitellaan se uuniin. Pielet tosiaan laitan vielä mustikkaita. Siihen tulee nyt paljon mustikkaita. Mustikkaita ja sehän on, siitähän tulee pottukoiran mustikkapiiras. Joo, nyt se on vähän jäähtynyt sinne. Siinä se on. Ai ai, kun on herkullisen näköinen. No niin, maistettapas mustikkapiiri. Tässähän on aika paljon. Tässä on helvetisti kyllä mustikka. Tämä on kyllä kunnolla mustikkapitoinen piirakka. Otetapas siitä. On. Ei voi muuta sanoa, että se on 5/5. Ei voi muuta sanoa, Masterchef ei pettänyt tälläkään kertaa. On. On kyllä. Täytyy sanoa, niin turpa kiinni, Bruno! Vittu, täällä Masterchefin menössä hiljaa! No. Ja sitten on juomana meillä punaista maitoa täällä. Hiljaa, vittu! Helvetti! Mutta ei mitään. Lopetellaan Masterchefi näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.